No hei hei, hyvää muunnelmaa täältä kaikille ja tervetuloa seuraamaan espanjalaisen avaukseen C61 avausmuunnelmaa. Ja mikä se sellainen on? Etenkin nykyajan ihmisille niin nämä koodistot on ihan hebreaa, mutta ennen niitä käytettiin paljon, ainakin silloin kun mä olin nuori. Mutta C61, se lähtee täältä espanjalaisessa. Miksi mulla on näin päin nämä lauta? En minä tiedä, vaihdetaan se oikein päin. No niin, että ollaan vähän niin kuin valkeilla pelaamassa. Niin C61 lähtee siitä, että tässä asemassa, jossa ne yleisimmät siirrot tulevat sitten joskus myöhemmin, joita on A6 ja ratsu F6 muun muassa, niitä katsotaan vielä, vaan tänään me keskitytään siitä tuo ratsu D4. Se on siirto, joka on tietysti mahdollinen, mutta se on vissiin kuudenneksi yleisin. Eli tässä on aika paljon vaihtoehtoja. Kuudenneksi yleensä on ratsu D4. Tämä on silleen vähän, että jos haluaisi pelaa mustilla, niin tämä on silleen ihan kiva pelata. Että tämä on suhteellisen, tässä ei ole niin hirveästi eri vaihtoehtoja, ja tämä on suht simppeli pelata. Mutta kun mä huomasin, kun mä tätä nyt tässä kattelin, niin mulla tulee jotakin jopa ihana, jotakin parannuksiakin johonkin muunnelmiin, jota on pelattu jo aika, tai siis aikaisin tästä lähtien, niin eri tavalla kuin ehkä tietokone tykkää. Eli tätä ehkä osataisi pelata ihan täydellisesti. No, miten se ratsu tekee, suhkaa lähettiin ja tietenkin valkea voisi syödä se ratsulla, joka onkin se yleisin siirto, mutta katsotaan sen sijaan, jos sitä ei syödä pois, vaan pelataan lähetti C4. Se on ihan luonnollinen. Nythän tämä on jonkinlaista italialaista avausta tai näin, jossa on tullut se ratsu D4 avausansa. Nyt itse asiassa, jos olisi valkea uusi siitovuoro, niin siinä ei kannattaisi syödä tuossa sotilasta. Se selvii sieltä yhdestä avausoppitunnista, jota olen jo pitänyt, mutta se on musta vuoro. Ja musta on tässä usein syödä tuonne F3. Ja nyt me halutaan syödä se kuningattarella. Syynä se, että eihän täällä ole enää mitään ratsu, joka voisi tulla uhkaamaan edes kuningatarta, niin näin. Ja nyt valkeisella on todella huikeen syvällinen ansa. Ja se on se, että valkei uhkaa tehdä koulumatin ruudusta F7. Mutta kun mä kattelin tätä, miten tässä on pelattu tästä asemasta, niin yleisimmät on dami F6 ja ratsu F6. Niin täällä on yhdessä pelissä tullut siitä C6, johon sitten valkoinen pelannut lähetti B3. Ja valkea ei ole tehnyt täältä yhden siirron mattia ja voittanut peliä, vaan valkea on pelannut lähetti B3. Ja voisi ajatella, että nämä on jotain ihan nobo-noboja, mutta 1900 oli valkeilla lukuja ja mustilla 2100. Joo, mutta aika hauska. Ja 2020 pelattu peli. Niin ei tien yhden siirron mattia tässä. No niin, mutta tämä käpäätkö se, kun se on huono. Niin joo, dami F6 on mielenkiintoinen, pitäisikö valkeen vaihtaa vai ei. Ja voisi sanoa, että jos valkeen haluaa jotain etua saada, niin sen kannattaa olla vaihtamatta. Ja kuningattaret ja pelataan tämä daami G3. No nyt, jos tulee tämä lähetti C5, joka on se yleisin. Ei me nyt olla sitä syömässä F2, mutta ehkä jossain muodossa ollaan. Ja tässä, jos musta pelaa D6, niin tässä on joku voisi erehtyä ja mä olin ehkä kattonut enemmänkin, että ratsu C3 siirtovaihdolle. Eli ratsu C3, sitten jos tulee C6 ja näin, niin nyt siitä D3 on tullut tässä useimmiten parikymmentä kertaa. Mutta tässä ehkä hieman yllättäen valkeen paras siitä on. Eli tässä tulee nyt tämmöistä uutta avausteoriaa, tai ei ole missään varmaan, kun ei ole vissi koskaan pelattu. D4 on hyvä siitä tässä. Se avautuu se hyvyys siinä, että jos sen se sotilaalla, niin tulee lähetti G5. Ja nyt tässä on etenkin tuo E5-suutu semmoinen ärsyttävä, josta yritetään tehdä shakkia. Ja sitten, mihin se daami menee? No, jos se menee tänne G6, niin sitten tehdään toi shakki. Ja se pitää estää, ja suhka siis lähetti, ja se on siis haarukka, lähetti väliin. Ja nyt tässä vaihdetaan ratsulyö ja daamilyö tämän sotilaan, ja vaikka musta nyt ehtii tässä tornittaa, niin valkeakin ehtii, ja tällainen asematyyppi on valkeille huomattavasti parempi. Tätä ei kyllä voi käydä syömässä, se olisi vähän liian hurjaa, kun valkea hyökkäisi sen, kun vaan paranisi. Ja itse asiassa on Matti G7 vielä
Starkkoja ollaan sen jälkeen, tota ei voi tietenkään syödä. Ja jos ja kun David ei voi pelata, niin tää on kyllä erittäin hyvä asema tota, valkoiselle. Eli valkeen pitäisi olla tässä ihan iso etu. Musta tekee ehkä paratiossa pelaitun B5 tuolta. Mutta silti on hyvä peli tässä valkeella. Eli toi D4 aika mielenkiintoinen. Ja D4, jos se syö lähetillä, näyttää vähän loogisemmalta. Niin nyt tässä taas se idea, että me uhataan sitä lähettiin. Ja nyt jos se siitä pois, niin jota ei kyllä ehkä kannata tehdä. Mutta jos se siitä pois, niin tulee toi lähetti G5. Ja tässä nyt se on se juttu, että mustan idea tässä on tota, näissä monissa muunemissa, että se, tai siis tässä muunemassa, kun lähetti tulee uhkaa daamia, niin sen ideana olisi, että se haluaisi syödä tänne F2 shakilla tän ja tehdä haarukan. Ja idea on se, että kun daami lyö, niin me lyötäis toi lähetti. Mutta tää ei nyt vaan toimi, koska sitten tuolla on toi F7 shakki ja tää on liian hyvä. Toi lähetti lyö G7 jälkeen on aika selvää, että ei tää nyt mennyt mustalta ihan nappiin. Niin, niin lähti G5, jos toi daami G6 tulee daami lyö E5. Mutta jos tulee daami D6, joka näyttää sille loogisemmalta, niin tää on vaan ihan kamala, koska tässä on tämmönen torri D1. Ja jos daami haluaa pysyä suojaamassa tota E5, se tulee tänne, mutta tässä on ihan huippuhieno siito. Voitte laittaa itse asiassa tauolle nyt, jos haluatte, ja miettikää, mikä olisi valkeen nerokas siito, jolla valkeen saataisiin todella ison edun. Voitte laittaa tauolle. No, nyt jos oli tauolla ja löysitte valkeelle erittäin hyvän siirron, joka on lähetti F4, niin täytyy onnitella, koska se ei ole mikään ihan helppo löytää mun mielestä ainakaan. Ja idea on se, että kun me tullaan lähetillä F4, me tietenkin uhataan E5, mutta sitten sen lisäksi daami uhkaa G7. Nyt kun tuo daami ei ole D8, niin se ei tule pääse F6 suojattu tornia, niin se torni on niin menetetty tämän jälkeen, jos tulee tämä lyönti, niin G7 tippuu tuolta tornia. Hyökkäys on erittäin hyvä. Tässä voi sitten harkita, lyökö lähetiltä daamilla tuon F7kin tuossa välissä, mutta luultavasti vaan syödään tuo daami tuolta, ei kun torni siis, niin tota, erittäin hyvä valkeelle. Eli tämä on tämä D4, tämä on tämmöinen ihan mielenkiintoinen, ja pitäisi olla mun mielestä uutuus. Eli jos tulee sotilaslyönti, tuli ratsu, no ei ratsu, ja kaksikin voi palata, mutta lähetti G5, ja nyt tässä on siis se idea, että tota, nyt me ei voida lyödä lähetillä tuonne F2 sakilla, koska tota, se on oma sotilas tiellä ja näin, niin tuli tää. Ja sitten jos taas tuli tuolla sotilaalla lyönti, niin sitten tuli se ratsu E2. Ja, ei, anteeksi. Elö D4 ja tuli lähti G5. Ja jos tuli lähti lyö D4, niin sitten tuli ratsu E2. Joo. Ja nyt jos tulee ratsu E7, mitä itse asiassa ei katsottukaan vielä, lyödään tuo lähetti, pois lyönti, lähetti G5, daami G6 ja sitten pitkä tornitus vaan. Ja nyt jos tätä haluaisi suojella tuota sotilasta, näin, niin daami F4 aika ärsyttävä. Se idea, että jos tulee jotain F6, niin sitten me voidaan tota pelata toi lähetti H4 ja tässä ei voi nyt sitten tornittaa pitkään aikaan. Tämä on aika ärsyttävää. Tai itse asiassa musta voi tuot syöttää sotilaan ja yrittää tornittaa, mutta sittenkin niin daami D6 on liian hyvä. Nyt täältä tippuu ihan kaikki. Tuolla uhataan, tippuu toi nappulaa ja tää on aika pahaa näköistä jälkeä. No, mutta D6 vissiin vähemmän huono, mutta sitten on E5 aika hyvä. Ja näihin yleensä kun tulee tää E5, niin ennen E5 avaksi, jos muista pelaa tää vastusta. Pelaat on D5, mutta nyt me vaihdetaan E7 ja lyödään D5 pois. Ja valkeilla pitäisi olla ainakin pieni etu. Tämä on itse asiassa yksi musta näistä parhaimmista jatkoista, että tässä voi jopa ihan sinitellä tässä muunemassa. Mutta tämä lähti kaikki siitä, että tuli tämä lähetti C4 ja sitten tuli lyönti F3 ja daami löi ja näin. Ja, mutta jos tulee ratsu F6, niin nyt tässä on tämmöinen tietokonemainen uusi siito, jota ei vissi ole koskaan pelattu, joka on D4. Ei, on täällä vielä pari siitoa, tai pari peliä. Joo. Ja idea on se, että jos se syödään, niin sitten
ei tule E5, niin kuin joskus tulee, vaan tehdään vaan torritus. Ja nyt tässä on tosiaan se, että musta ei, voi, ei pääse lähetti C5 pelaamaan niin, että se voisi syödä lähetillä tuonne D4. Ja tässä jää valkeille aika kiva peli, Dami B3, tämmönen vähän morfymäinen Brunswickin herttua peli. Niin täältä uhatti F7 ja ratsu D2. Täällä on tämmönen B5, joka näyttää silleen aika semijärkevältä, mutta se ei paranna peliä merkittävästi. Ja täällä lähetti E6, mutta Dami B4 on yllättävän hyvä. Jos täytyy tuhata tätä sotilasta, ja sitä on aika vaikea suojata. Se on oikeastaan mahdotonta suojata, että se tullaan syömään, ja valkea pitäisi olla tässäkin ihan hyvä peli. Eli tämä oli nyt muunnelma, että tulisi ratsu F6 tuohon dami F3, niin sitten vaan D4 voisi suositella. Ei yleensä siitä todellakaan, vaan linnoitus nopealta. Mutta jos tulee linnoitus, lähti C5, niin dami G3 jälkeen, niin tässä on, kun toi valkea halusi pelata D4, niin että musta pitäisi löydä se E:llä. Eihän se enää ole mahdollista. Tämä on aika tasasta. Tässä on tämmöinen aika hauska ratsu H5. Joskus tämä toimii. Ja jos menee lähetti lyömään daamiin, niin musta lyö daamia. Jos daami tulee H4, niin tullaan ratsulla takaisin. Nyt tässä on se, että musta suunnittelee kohta pelaamassa H6. Ja sitten me kysytään, että mitä sä aiot tehdä lähetille. Sä lyöt, me lyödään kuningattarella ja tämä on aika tasasta. Ja jos väistää, niin sitten taas ei ole sitä kiinnitystä enää olemassa. Ja tässä on semmoinen hupaisa juttu, että jos tulee dami G3, niin voi tulla ratsu H5 ja kivasti siirrä toistuu. No joo, mutta aika tasasta peli kuitenkin toi olisi. No, tää tästä lähetti C4 muunemasta. Eli jos tulee lähetti C4, niin sit voisi tulla tällä lailla. Eli F3 lyönti ja sitten dami F6 tai ratsu F6. Mutta yleisin siitä tässä on lyödä se pois. Pois lyönti, E lyö D4, tornitus. Ja tässä sellainen, että jos tulee C3, niin tässä on ihan mielenkiintoinen siitä, että daami G5 ei välttämättä ihan super paras, mutta haarukka kuitenkin. Ja valkeen kannattaa pelata, mikä tämä lähetti C1. Ja tämä on kyllä ihan pelikelpoista mustalle, mutta tässä melkein piti pelata C4, koska mustalla alkoi tulla tänne F2, pahoja uhkauksia myös. Sen lisäksi oli uhkauksia C3. Niin tämä on kyllä silleen aika tasasta. Tässä on taas tämmönen mustan suositus, mitä ei ole koskaan vissiin pelattu, joka on daami G6. Idea on se, että valkea ei saa pelattu lähettiä kahta ilman, että G-sotilasta pitää liikuttaa. Sitten pelataan G3 ja D6 ja sitten ollaan aika tasaisissa vesissä. Kone ehkä vähän tykkää valkeista, mutta ei nyt oikeasti mitään ihmeellistä. Tämä oli C3 muunnelma, mutta sitten tornitus, jossa kaikista yleisin. Siihen lähti C5, D3. C6, eli musta saa tästä keskusta aika kivasti ja D5 jälkeen tekisi mieli lyödä, mutta sitä ei ehkä kannata lyödä. Yleensä siitä on lyönti, mutta lähti B3 varmaan parempi. Se on kyllä vähän näyttää epäloogiselta, koska idea on se, että, tai siis näyttää epäloogisemmalta, koska tähän ei tule kaksi sotilasta tähän D-linjalle. Mutta tässä se, että jos tuonne lyö, niin sitten daami H5 on nyt liian hyvä siitä, eli sitä, se on niinku immuuni toi E4 sotilas. Niin tässä voi kyllä pelata tälleen, mutta ei tää oikein nyt toimi, koska pitää lyödä G:llä ja sitten tuonnehan voi lyödä jos haluaa. Daami lyö C5, mutta vielä parempi on pelata näin, eli ruvetaan avaamaan peliä ja tulemaan E-linjaa pitkin, ja tää on erittäin hyvä valkeelle. Niin, eli lähti B3, niin A5 on pelattu, A4 siihen ja ratsu F6 ja lähetti G5 ja jos tänne nyt lyö. Nyt ei daami H5 enää ole hyvä valkeelle. Niin, tässä on tämmönen aika tarkka. Siitä on ratsu D2. Ja nämä tämmöiset on vaikeita kyllä lähteä pelaamaan tämmöisiä sotilauhrauksia. Mutta tässä se idea, että jos me nyt pelattaisiin toi vaan lyönti, jota tietenkään ratsu ei voi lyödä, niin H6 jälkeen niin me melkein niin kuin joko pakko lyödä F6 tai sitten käy niin, että ei me syödäkään E4, vaan me tullaankin saattaa lähettiin, ja tässä on lähetti E5 ja torni H6. Ja tämä sanoisin, tämä on semmoinen asema-arvio mulla, että on aika epäselvää. Ja ennen oli sellaisia, kun ennen shakkitietokoneet oli näin jokapäiväistä
herkkuu kaikille, niin oli sakki-informaattoreissa semmoinen käsite kuin semmoinen ääretön merkki, joka tarkoitti, että sellaista niin kuin epäselvää asemaa, niin tämä on nyt just sellainen epäselvä asema. No nyt sitten, jos me mennään tosiaan tämä Ratsu D2 idea on se, että tässä ei nyt kuitenkaan oikein pystytä lyömään tänne, tai no pystyy, mutta tässä tämä valkeen hyvän peli, eli sakin, lähetti väliin lyödä F6 ja pakko lyödä G:llä kiinnityksen takia, ja ratsu enelle jälkeen, niin tässä on aika hyvän näköistä peliä valkeilla, ja näin, niin no, tää nyt sanotaan, että asema on aika tasan. Musta on sotilas enemmän, mutta valkeilla upseerit paremmin, ja musta on kuningas etenkin on tässä se ongelma, nappula. Mutta daami D7 voi ne vielä ihan hyvin pelailla ja näin. Ehkä daami F3 uhkaa tonne lyöntiin, ja miksei voida tehdä pitkää tornitusta sen takia, koska sieltä tippuu se F6 sitten noin. Niin ei pitkää tornitusta, vaan sit pitäisi pelata F5. Ja menee aika jännäksi, koska täällä on lyönti ja daami hovi shakki. Musta menettää tornitusoikeuden, mutta musta on se sotilas enemmän. Peli aika harmonisessa tasapainossa, jos tulee kunkku C7. Ja kunkku pois ja torni yhdistetään ja tuolla torni E-linjalle ja peli aika tasa. Ihan mielenkiintoinen muunnelma. Ja tällaista voi tässä tulla. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin, melkein aina on lyöty tuonne D5. Se ei ehkä ole paras valkeelle. Älkää lyökö, jos pelaatte. Täältä putoaa lähetti shakki, lähetti D7, lähetti lyö, daami lyö. Tälle on pelattu vielä 64 peliä sopivasti shakkiruudukkojen lukumäärän verran. Ja tää on, nyt taas on vähemmän pelattu näin, mutta tässä on nyt se pointti, että tää on aika tasasta. Täällä on tämmönen daami E6 shakki. Tälle ei enää yhtään peliä itse asiassa mennytkään. Tää daami E2 on vähän... No se, eikö se ole pelattu kerran? Tässä on itse asiassa mustilla semmoinen pelaaja kuin Stel Antoni ja sitten se oli toi Fiona. Hän oli mun mielestäkseni tuolla netissä kommentoi yhtä semmoista turnausta. Olisiko se ollut joku candidates-turnamentti jopa tai joku, niin taisi olla, niin on pelannut tälleen mustilla, mutta nyt jos tulee torni E8, voidaan vaihtaa daamit. Ja tässä näyttää, että se olisi vähän ehkä valkealla kivempi peli, mutta itse asiassa se ei välttämättä pidä paikkansa. Jos valkea pelaa tämmöisen rutiinivedon kuin torni AE1, niin tämä ei nyt ole ehkä kovin hyvä, koska tämän jälkeen A4 jälkeen valkean ratsulle ei ole kovin hyviä paikkoja. Ja sen jälkeen niin toi saadaan kyllä toi torni sieltä pois. Ja tämä on lähinnä valkea tässä pelaa tasapeli tämän jälkeen. Mutta jos parempi on sitten vaan lyödä tuo torni pois, annetaan mustalle avoin linja ja sitten pelataan A4. Ja sitten ollaan ehkä valkeille pikkasen kivemmässä asemassa. Tässä on nämä jumissa nämä kaksi sotilasta A ja D. Ja valkeen pääsee niitä pahemmin uhkaamaan kuin musta sitten vastaavia. Tämmöinen torni C8-idea voisi olla ihan hyvä. Ja on tämän suht tasa. Tällä lailla voisi mennä peli. No okei, no nyt mä oon suunnilleen käynyt nämä muunnelmat ja voitaisiin katsoa semmonen esimerkkipeli tähän. Ja mä ensin näytän tätä peliä, miten tää on mennyt. En kerro vielä, ketkä tässä pelas. Ja sitten mä jossain vaiheessa kerron, paljastan sen. Tää peli meni juuri tällä tavalla. Tuli tää ratsu D4, lyönti, lähti C4 muunnelmaa. Ja sitten ratsu F6 siihen. Eli jos tässä nyt tulee tämä E5, vaan sen sanon, niin sitten tämä D5 on se siirto, way to go, niin tämä tulee silloin usein. Mutta tästä tuli tornitus, ja musta pelasi D5. D5 ei ole se yleisin, täällä on lyöty tätä pois, sitten täältä on tullut jotain. Ai, täältä on tullut tällaiset lähettisakki, daami hovi shakki, G6, daami D5, eli toi tippuu tietenkin toi ratsu. Ja sitten tämä pitäisi olla valkeille pikkasen parempi asema. Ja näin. Mutta sitten on tullut myös D6. Mutta kyllä tämä on toiseksi yleisin tämä D5-siirto ollut peleissä. Se lyödään. Nyt sitä ei ole tarkoitus lyödä takaisin. Muuten tulee daami H5 on tullut. Ja valkeilla on tässä
pikkasen uhkauksia D5 ja sitten on F7 ja tietysti torni voi kohta tulla vielä E-linjalle, niin tässä kyllä tässä nyt pystyy varmaan silleen sinnittelemään, mutta täällä on niinku Sokolovin, onks tää nyt tota Andrei Sokolov on pelannut tällä tavalla joskus, mutta tota mennäs sinne pelijatkoihin. Elikkä tässä niin pelissä tuli vaan lähettien 7, eli musta kotia tornituksen, valkee pitää kiinni tuosta D-sotilastaan, daami tulee F4 ja musta tekee tornituksen. Ja nyt tuli H3, eli ajetaan sitä lähettiin pois. Sitä ennen kuin se lähtee liikkeelle, tuonne lähti D6 ja valkee syö myös tuon D4. Ja nyt tässä on sellainen tilanne, että valkeilla on 2 sotilasta enemmän. Ja valkeilla on 2 sotilasta enemmän ja onko mustalla korvausta siitä? Ja kuulemma pelin jälkeen musta tässä sanoi, että hän ajatteli, että hänellä olisi sellainen 2 sotilasta ihan hyvä korvaus tässä asemassa. Valkeen kehitys tietysti vähän huono. Täällä on vähän huono kehitys ja näin. Eli musta luuli pelin aikana, että hänellä on ihan ok asema, että hän pitäisi olla korvaus. Mutta 2 sotilasta, se on nyt sellainen juttu, että se 2 sotilasta on kyllä aika paljon. 1 sotilas usein ihan menettelee ja menee. Mutta 2 sotilasta pitäisi olla sitten jo aika hyvä peli, jos 2 sotilasta haluaa olla niin korva tai näin. Ja tässä tuli itse asiassa siitä C5. Siinä on idän se, että sitä ei voi lyödä ohjeistaan. No miksi ei, koska tulee tämmönen klassikko paljastussakki. Ja nyt toi daami tippuu tuolta, kun kyllä lähet ja daami lyö daami. Niin C5 edes voisi syödä ja kuningattarin pitää tulla ruutuun D3. Niin tässä vissiin, kun tässä on kuitenkin tämä lähetti vähän jumissa, niin musta arvioi, että hänellä olisi korvaus 2 sotilaan verran. Mutta kuka tämä oli, tämä pelaaja? Tämä pelaaja oli, mustilla oli Magnus Carlsen. Ja tämä peli on pelattu Tromsan olympialaisissa 2014 Kroatia vastaan Norja pelistä. Ja tämän tosiaan Ivan Saric valkeilla voitti. Ja tässä ei oikein missään välissä oikein Magnus päässyt oikein peliin mukaan. Mutta missä se nyt se virhe sitten tapahtui? Se on tietysti muista ihan hyvä miettiä. Ehkä lähti se... Niin, miten tässä nyt sitten tapahtui? Tässä tuntuisi, että tässä olisi kyllä valkeilla etu tässä asemassa. Eli kannattaa tuon lyödettyä ratsujapalta lähti se enille. Tässä tuntuisi olevan valkeilla kyllä etua. Ja käsittääkseni ei ole kyllä toistanut tätä asemaa sitten Magnus Carlsen, mutta tässä on Richard Rapport pelannut daami H4. Elikkä tällainen tässä voi olla ihan mielenkiintoinen. Jos Rapportti pelaa, niin se on aika mielenkiintoinen ja näin. Ja Young, tai tuo Vanki on tätä pelannut näköjään, kovia pelaajia. Niin tässä on Rapport pelannut tasapeli, mutta kyllä tämä tietokone kyllä tykkää tästä asemasta aika paljon. Mutta Ratsu F6... Niin jos tämä Davis ei ole hyvä ja tuo lyönti ei ole hyvä, niin miten tässä on D6 on vaan silleen aika huonohko, tämä jää jumiin. Niin hyvä kysymys, että ehkä tässä vaan on sitten valkeilla aika hyvä peli. Tässä, ehkä tässä joo, lähti G4 on vähän hätiköity, se ajaa tuon kuningattaren vaan uhkaamaan tämän D4, niin ehkä tornitus on parempi ja sitten on tullut D3 ja nyt on tullut lähetti G4. Jos tulee daami F4, niin nyt sitten lähetti D6. Ja jos me lyödään toi D4, niin tässä on eri asema, joo. Tässä on eri asema tosiaan. Nyt se daami pääsee D3. Ja nyt tää voi olla jotenkuten pelikelpoista nyt sitten mustalle. Ratsu H5. Ja nyt on tulossa daamia tänne. Ja ei tuonne vai H4. Ja ratsu joskus. Ja näin, niin tässä pitäisi olla ihan suht hyvää hyökkäystä mustalla. Eli ehkä se on just toi lähetti G4 oli se hätäinen tässä. Niin kävi kuitenkin, tuli tornitus H3 jälkeen, lähetti D6 ja daami lyö D4. Ja vaikka tää tuntui jotenkin vielä paremmin, mutta toi D3 on yllättävän hyvä ruutu kuitenkin kuningattarelle. Musta yrittää täältä pelata tietenkin, mutta nyt uhkaa jo pelata G4 ja F5 jossain munemissa. Niin otettiin toi B5 pois tuolta mustalta ja
Dami G3 tuli. Ja tää nyt, tässä vaihtuu nappula musta näin, että saa aktiviteettia tuosta E-linjalla, mutta se ei nyt vaan riitä. Ja tässä vaan nyt toi lähetti on vaan jumissa. Jos tulee lähetti G6, niin eiköhän sieltä F5 vaan tuu ja lähetti on jumissa. Niin tätä G6 tuli. Ja nyt tää ei ole vielä kovin, tai tää ei ole paras siitä varmaankaan. Täällä on tämmönen aika yllättävä daami A5, joka on tulossa sitten täältä näin ja tulossa tuonne kakkosriville. Ja pitäisi tääkin olla kyllä Valkeille hyvä, mutta Valke pelas lähti B2. Nyt se on tulossa tekee tuolta Mattia jossain munemissa. Ja nyt pitäisi musta keksi tällaisen ja lähetti meni väliin. Ja sitten tuli H6. Kiva ajatus, mutta se ei vaan ihan toimi. Eli ideana ylikuormittaa tätä lähettiä. Tai daami, anteeksi, kun se pitäisi suojata lähetti, että tota nyt ei vaan voi syödä, mutta Valkella on lähetti E5, joka taas toimii oikein hyvin. Daami D8 lyötiin H, kun nyt tuli Matti uhkaus tuolla G7, nyt pitää uhrata jo laatu. Ja tää oli tosi nerokasta toi D6, erittäin hyvin pelattu. Jos tän vaan löisi takaisin, niin sitten lähti G5 jälkeen, niin tää menee yllättävän tasaiseksi. Elikkä näin voisi peliä vielä jatkaa, mutta tässä on toi tippumasto F7 ja tietokone sanoo tasa-asemaa, mutta Valkeen nerokas siitä tän tornilyö E5 jälkeen on D6 ja nyt tämä avautuu täältä ja se on mennyt edelleen suihin ja tässä ei vaan oo mitään pelastustuhkaa lähetti ja näin. Tuli torni E2 takaisin, lyötiin E7 ja F5 vaan nyt voittaa. Et hienosti Ivan Šarić tätä viettä peliä. Nyt pitää Valkeen tulee vaihtaa kuningattarisia uhkas tulla G2 daamimattikuvioita tuolta. Liian vaarallista G5 nero tai nero ja nero, mutta nyt tässä vaan vaihtuu kuningattarit ja tää torri lähetti loppupeli on toivotonta. Elikkä näin se peli meni ja nyt tässä tuli luovutus. Tässä on jopa niin kiva asema, että jos se lyö. Eli tämä luovutus tuli jo ennen tätä lyöntiä, mutta tuli F7 sakki ja sitten korottuu kuningatar tosta noin. Eli tässä meni kyllä avaus pahasti pieleen, mutta näin jälkiviisaana niin vissiinkin tässä vaiheessa tuli dami F3, niin pitäisi vaan tornittaa ja sitten jos tulee sotilas D3, niin sitten pelata Sitten tullaan pelaa lähti G4 taas sitten mennä, niin tässä pitäisi olla sitten mustalla aika hyvää peliä. Et tässä voi olla, että tässä kävi semmoinen pieni muistierhe, että ei muistettu, että pitäisi tuossa linnoittaa ensin vai tältä lähetti G4 ensin. Ja näyttää sitten tuo linnoitus on paljon parempi, mutta tuon linnoituksen kanssa tätä vissiin pystyy pelaamaan ihan tätä muunnelmaa mustilla. Elikkä mielenkiintoinen muunnelma kaiken kaikkiaan antaa mahdollisuuksia mustalle pelata espanjalaista ratsu D4. Eli sitä voitte nyt peukuttaa ja ei muuta kuin kokeilemaan tätä ratsu D4, näyttäisi ihan toimivan ja antaa sut tasasta peliä. Kiva kun olitte siellä peukutuksen jälkeen, niin mä oon kiitollinen ja iloinen ja ensi viikolla taas jatkuu sit C62 tuo espanjalainen. Siihen asti moi moi!